No tervepä terve kaikki. Dani Forsse taas täällä. Nyt taas uutta Minecraft-jaksoa ja tässä me rakennellaan vähän asioita ja sitten mä esittelen esimerkiksi, no tässä on mun tekemä juna, niin mä oon kirjoitellut tänne. Ja sitten nää on raiteita. Mä käytin se on niinku hieman vaurioittaneet alasimia on käyttänyt ja kaivannut niille kaikille kuopat. Ja sitten mä oon laittanut tänne puita, mutta täällä on lumisadetta. Ja sitten mä oon tehnyt tänne sillan, koska mä en voi tätä järveä pitkin ajaa. Ja sitten mä oon rakentanut tänne junaa, mutta mulla jäi tää vähän kesken ja sä et voi olla videolla. Moikka! Selvisikö? Selvis. Niin no jatketaan. Eli siis jos haluaa asettaa alasimien päälle, niin pitää mennä kyykkyyn ja sitten laittaa vaan se. Ja se on niinku se juttu, miten niitä laitetaan. Ja noin. Sitten tästä niinku olisi tulossa niinku nyt matkustajavaunu, joten mä käyttäisin nyt kyllä puuta, koska ei tää ole matkustajavaunu, sorry mä sanoin väärin. Tää on kuljetusvaunu, eli tässä kuljetetaan tukkeja no koska tää on tämmönen puunhakkuasema, niin täällä kuljetetaan tukkeja, joten tehdään se lava. Ja tämä on siis hiilivaunu. Ja sori etten kuvannut tästä, kun mä rakensin nää anteeksi, mä pyydän siitä anteeksi oikeesti. Ja siis mä oon niinku tehnyt näistä niinku tavallaan pyörät. Ja mä oon kirjoittanut tähän tän junan numeron ja sitten koska tää on isoin juna näistä, niin tossa on sen yrityksen nimi ja tän paikan nimi. Se yritys on saman niminen kuin tää alue ja sitten tuossa ylhäällä on se nimi, jos näette tän jutun millä mä osoitan, niin tuossa. No mennään takaisin jatkamaan ja mä oon tehnyt hiilen tällainen. Ja siis tämä on olevina hiilivaunu, mutta mä en oo mikään paras rakentaa, koska tää on liian leveä mun mielestä. Mutta se on vaan mun mielipide. Mutta ainakin tää lavetti tulee onnistua hyvin, koska mä oon hyvä tekemään tasaisia juttuja. Koska ne on helppoja. Ja hörppäsin vähän juotapatus. Niin siinä on lavetti. Sitten otetaan mitäs mä nyt laittaisin pois tuon. Niin otetaan sitten puuta. Ja sitten laitetaan puuta. Sitten laitetaan ne niinku, no mä en osaa ihan hirveän hyvin rakentaa, mutta ainakin tää on mun tapa tehdä tää, joten niinku näin. Ja älkää välittäkö tosta piipauksesta, niin se oli viesti. Niin ei mitä sä täällä teet? Tää on kuule yksityisalue. Et voi olla tää. Noniin, sitten kohta on ne tukit laitettu. Mä en tiedä, tuliko tähän vähän liikaa. Kyllä tuli. Nyt sitten poistetaan nuo. Ja siis älkää huoli, kun mä otan nää palikat pois vielä jossain vaiheessa. Noin. Noin. Niin. Noniin, noin. No. Nyt mä kekkasin, että tuonne pääsee
se hiilenlappaaja tai joku muu, niin laitetaan tuohon tikkaat, sitten vaikka tuohon. Ja odota, sit se on tuossa. Niin tähän. Noin. Ja tulikohan nyt liikaa? Ei tullut. No itse asiassa kyllä aika hieno. Ja siis mä oon tehnyt sillä, koska tätä jäätä ei oikein junalla voi ylittää. Ja mä oon käyttänyt näitä uusia bambublokkeja. Mä en tiedä sanois mä oikein sen, mutta bambu. Noin, no niin, nyt meni oikein varmaan. En oo varma. Noin. Sitten toinen. Noin. Okei, kuinka iso väli? 2 blokkia väliä. Noin. Sitten taas sama kuvio, lavetti. Nyt mä en ehkä laita tähän niin paljon, koska tähän ei oikein mahu, kun sillan pää on vähän tulos. Ehkä 1 vielä mahtuu. Älkää välittäkö mikä tonne yläkulmaan tuli, jos näette. Ja taas viestiääni. Ja niin. Niin siis jos haluatte tehdä niinku tämmöstä, niin ja sitten mä oon niinku siis tietenkähän tässä ei oo ollut mitään tämmöstä polkua täällä, siis tämähän on ollut ennen ihan niinku tommosta, mut sit mä oon niinku poistanut siitä puita. Mutta siis täällä on tullut lumisadetta, joten täällä alla on niinku raiteita, niitä valoja. Harmi kun näitä junia ei saa liikkumaan, se olisi tosi siistiä, jos ne pystyis liikkumaan. No, mennään takaisin rakennuksiin. Noniin, niin mä en oo vielä täällä rakentanut mitään mökkiä tai mitään, mutta kyllä mä tuun jossain vaiheessa rakentaa kyllä jonkun mökin tänne. Laitetaan nyt vaikka tähän väliin vuoltuu puuta, että jotain rakennuskamaa menee kylille vaikka myytäväksi, niin. Koska vuoltuu puuta käytetään luultavasti ehkä rakennuksissa. Ja vuoltu puuhan, no puutahan täältä löytyy, niin ainakin sitä voi laittaa. Noin. Sitten taitaa tulla kyllä viimeinen lavetti. Harmi vaan. Noin. Ja siis mä oon vieläkin pahoillani siitä, että mä en näyttänyt tätä, kun mä rakensin nämä, mutta ei tullut vaan videolle. Mä rakensin ne omalla ajalla, mutta mä ainakin nyt näytin. Niin siis jos joku ei nähnyt, no mä palaan tuohon kohta. Niin siis jos ei joku nähnyt tätä, niin mä oon kyllä itse asiassa minun mielestä, mä oon kyllä itse aika ylpeä tästä, koska tää on mun mielestä kyllä aika söpö. Tässä niinku hieno mä tarkoitan, mutta ahjo, missä voi siis, mutta tässä ei oo mitään vaunua, koska tää on niinku tavallaan vienyt jo sen vaunun. No mä en oo rakentanut mitään vielä tuonne. Mä ajattelin niinku, että tähän mä rakentaisin sen mökin tai johonkin tänne. Mä kuitenkin rakentasin tästä niinku sellaisen puuhakkuosen. Mitä? Ei mitään, siis niin. Mä ajattelin, että mä tekisin tänne niinku semmosen ison puuhakkuaseman, mutta se tulee jollekin toiselle videolle. Siis mä sanon nyt, että mä joskus omalla ajalla tätä kyllä rakentelen. Ihan omalla ajalla niinku rakennan tänne jotain. Mut kuitenkin, älkää hätäilkö, mä kuitenkin näytän ne. Jos mä muistan siis, koska mulla on aika huono muisti. Sanonpahan vaan sen. Mitäs nyt vois? Nyt mä kekkasin. Nyt vois olla vaikka jotain...
Ottakaas mä mietin. Rautapalkkeja. Niin, eikö se ole aika hyvä idis? Ainakin mun mielestä se on hyvä idis. Koska rautapalkit, no kyllähän niitä nyt myydään myös. Ja ne on saanut ne on rakentanut, jos meillä on rautaa luultavasti täällä. Mä en kyllä nyt lähde tätä tutkimaan, koska mä vähän pelkään pimeää. Mä en niinku tykkää pimeästä. Noi hämähäkkien silmät on aika makeet täällä pimeässä. Ne on tommoset hohtavat täällä pimeässä. Noniin. Niin nyt pääsette näkemään, kun mä alan rakentaa näitä rautateitä tänne. Ja siis mä oon tehnyt tätä siltaa niinku näin, että mä oon niinku laittanut noin. Ja noin. Ja sitten tänne palkkeja. Noin. Sitten bambua, niitä bambupalikoita. Missä ne bambupalikat oli? Niin oli ihan varpin täällä. Niin oli. Ja tästä mun mielestä on ainakin tullut tästä maailmasta aika hieno, kun mä oon ajatellut itse päässä, niin tästä on tullut aika hieno. Mutta kyllähän tää on itse asiassa todellisuudessa ainakin mun mielestä myös hieno. Ja siis mä oon laittanut näitä alasimia vaan näin. Noin. Siinä on vähän vahingoittuneita alasimia, mutta voi käyttää ihan korjautuneita alasimia, jos haluaa matkia tämmöisiä juttuja, niin voi käyttää ihan semmosia hyviä alasimia. Juu. Mä en oo nyt sillä mun normiskinillä, koska mä oon mun omalla käyttäjällä. Joten, ja siis aikaisemminhan mä oon myös pelannut mun omalla käyttäjällä, mutta tää on ihan mun ikioma. Ihan kokonaan ikioma. Mä en kyllä nyt ihan tiedä, miten mä tän laskeutuman aion tehdä, mutta mä kyllä aika varma. Noin. No, tää on vähän vaikeeta. Ja mä ainakin tein tän sen takia tänne, koska täällä on mun mielestä kaunista ja mä tarvitsin jotain semmoista isoa metsää. Niin, ja siis mä spawnasin tänne vaan heti, että sen takia mä tein tänne ja tää oli just semmonen paikka, mitä mä toivoinkin. Ja nyt siis näitä raiteita tänne alaspäin. Ups, ei noin. Noin ja noin. Ja niin, mä unohdin laittaa tuohon valot. Ja nyt näette, kun mä laitan valoja siihen. Mutta en tiedä, kiinnostaako tää teitä, mutta jos kiinnostaa, niin... Häh? Voinko mä jotain? Eiku, niin jo toi. Noi tommoset... mikä sen nimi on? Noi kiertelevät kauppiaat juo semmosia juomia, kun te huomaatte. Se on niinku... tossa. Se menee, kato tossa. Kato, mä lyön sitä. Noi menee tommosiksi näkymättömiksi, kun ne on uhattuja. Vähän niinku joku eläin. Pääs noi eläimet vaan kärsii sen käsissä, kun se vetää niitä vaan koko ajan. Jos itse asiassa ajattelee Minecraftia, niin niin onhan se vähän outoa, että noi kiertelevät kauppiaat vaan vetää niiden lemmikkieläimiä vaan perässä sillä lailla. Tulee nyt! Sä et jää siellä nunkkimaan sen sun kaveris mitä lieneekään. Noin. Ja siis tää ohjaamo näyttää täältä. Täälläkin on ahjo, koska se toimii polttouunina. Ja siis tässä on sen takia tämmönen väli, että täältä kato käydään tätä, mutta tää siis nämä on mun päästökeksimiä, joten tää toimii niinku pääosin dieselillä, mutta kyllä tää käyttää myös hiiltä. Että on tää käyttää hiiltä
ja polttoaine. Ja mikäs sen nimi on? Ai niin on noin. Alasmet on joskus vähän vaikeita. Ja mä joudun tehdä noin sen takia, että se juna ei kaadu. Koska jos se kaatus, niin täällä olisi hirveä ongelma. Noin. Sanja sit pois tieltä. Ja älkää kysykö, miksi mä teen tätä maan päälle. Sen takia, että ne... No, tää vaan näyttää mun mielestä hienommalta. Ja nyt... Purkamisurakka. Noin. Nyt on purettu ja sitten taas jatkuu. No, maahan näiden kiskojen laittaminen. Joten niin. Ja sitten ai joo, tähän mä unohdin laittaa tähän nämä. Eli sama juttu. Menette kyykkyyn, asetatte näitä ja tämä on minun mielestä ainakin helppoa. Tuohon. Ja kyllä näyttää jotenkin vähän epätoivoiselta. No mä teen siihen... Okei, alamäessä voidaan vaikka tehdä näin. Saatte tietty itse tehdä miten haluatte, jos teette jotain tämmöstä. Mutta jos olette aloittelijoita, jotka katsotte mun videot, niin jos haluatte vähän ottaa malliin, mutta mä tiedän, että mä en ole mikään paras YouTubettaja, mä vedin väärään kohtaan ton just. Niin mä en oo mikään maailman paras YouTubettaja ainakaan omasta mielestäni. Joten mä teen kyllä seuraavankin videon tästä, joten älkää huoliko. No, se oli Dani Fosse täällä ja nähdään seuraavissa videoissa. Moikka!